peikkasen. Hyvä.
Morjesta. Mitä? Vähän kaikkea. Siellä on vähän kaikkea. Näitten maksajaa on tulossa autolla tuolta perästä ihan justiinsa. Että sieltähän se tuleekin. Ajaa tuohon puristimen kutosen. Okei. Noin mattoa ja muuta. Selvä. Vaan 6 grammia voitais. Aha. Pitäähän tätä välillä vissiin syöttää. Jos me hoidan sitä hommaa. Muutenhan tää menee tukkaan. Tuon kun sais tohon paremmin jotenkin menemään, että se lähtis vetämään siitä. Oliko siellä vielä? Toi trooppi kylmä laappu ainakin. On mun mielestä. Tuliko se mukaan takaa? Raja näki. Nyt jos niin kun ei ne oikein mene sinne kun ne on tollaset, eikä niitä 2 kerraakaan oikein saa. Niinhän nää valokatteet voitiin. Ei oo meidän, mut nää oli täällä tälle survottu, ei nää mene tänne puristimen. Ei mikään muukaan muutu noilla valokatteet. No nyt sitä voi vissiin syöttää. Ajaa nyt. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Eli olisiko sit metalli seuraavaksi vai puu vai mitä? Joo, puu varmaan. Puu on tosi ihan vieressä. Joo. Elektroniikkaa on, se venää tuohon sitten omaansa. Sitten nämä tällaiset, just nää, niin nää pitää laittaa tuonne puristimeen kanssa. Joo. Tuo verkko menee vielä tähän.
sitten... Tässä on itse asiassa puristuttamaan aika paljon. Niin on, just katsoit, jos tuossa on jotain muuta vielä, mikä Nää on kaikki tällä. vois mennä. Ois tuossa laatikossa mitään metallia? Siinä valkoisessa. Eikö he? On. Joo. Mä tuun välillä puristamaan sitä. Valokate on kyllä ihan. Eikö se ollut mukava? Ai perkele. No, sit tuli semmonen lakaisu vielä lisäksi. Paska. No paska, mikä paska? Mikä se on kahvipannu? Kahvipannuhan se on, mutta pitää ottaa tosta tuolla harjata pois. Jos tuohon vaikka harjaa. Oota, me lasketaan alas. Jep. Ase kunnossa. Se kestää, jos se laittaa tälleen, mutta... Ei mitään, Noniin, kiitos paljon. ei mitään, se on moro.